Eipä hei, mossut ja ulkut. Tällä kertaa kokeillaan vähän erilaista peliä. Super Hot. Tää on jo vanha, tuli vissiin, no varmaan vuosi sitten tullut tää peli, mutta en oo pitkäänkään tätä pelannut, niin. Tai no, trialihan tää on niinku tuolla lukee. Miten sä tää, miltä tää näyttää? FPS-peli, mutta tän idea on se, että vaan silloin kun ite liikkuu, niin aika liikkuu. Tai aika pyörii. Katsotaan mitä tapahtuu. Super hot. Super hot. Super hot. Niin tai sitten sitä aika liikkuu siis toki koko ajan, mutta sitten kun mä näin liikun, niin toi näkyy, että toi ei tee mitään, niin se. Sitten kun menee nopeammin, niin sitten se häviää tosta. Siis toi näköjään toi niin hiiriliike ei vaikuta siihen, ainoastaan tää. Okei. Okay. Pitää siis teilata tuota. Joo. Tiedän. Tuolla on ukko. Nyt meillä on pyssy. Pyssyssä on muutama kuti vaan, niin. Se kuoli sinne. Näkö, toi ei liiku mihinkään, mä liikun täältä näin, niin. Sekin liikkuu. Se oli helppo toi ensimmäinen. Ampuks joku tuo? Oi vitsit! Tuolla on tyyppi. Asukohan se siihen? Super hot. Yes, kaikki kuoli. Tää oli vaikea. Tässä tota, ei oo pyssyä nyt ollenkaan. Niin. Mitä vaan kattoo, kun tuot tulee kuteinen väistellinen. Kun suokeli. Ai! They got me. Hei, just suoraan ette pösillä. Ei! Jumalauta. Se menee tossa. Ei! Voi paska. Tää ei ku. Tää siis. Ui saakeli, mä en katso, että se tuli läpi kohti. Jumakauta. Vitsat. Yes. Hyvin, hyvä. Next level. Joo, nyt tässä oli se, että se. Mä pysyy taaskaan. Menikö ohi muka tästä? Tästä kohtaa pystyy mennä ohitse. Kahdeksan jäljellä. Mitä varma. Oliks tuolla ketään, mutta ammutaan sinne. Oli siellä joku. Tätä uuden pyssyn.
Ei! Kakka. Täältä tuli yksi. Ei tullu. Se tuosta seurat tuolta. Taas mä osuin tuohon oven pieleen. Nyt tippu hiiri pöydältä. Tai siis matalta. No osu nyt jumakautta siihen. No ei, tähän seinän piereen. Tuolla on joku. I'm empty. Ei, heitin ne molemmat aseet. Voi paska. Ei se voi tehdä tolleekin. Nohoi! Kyllä tää uudempi pyssy. Vielä yksi, joku vaan kaksi. Mä en saa numeroita oikein hyvin. Tää peli oli alun perin joku 7. Se 7 päivän tämmönen. Niin joku tämmönen teemajuttu, että 7 päivässä tekevät FPS-pelin. Tääks se muuten loppukin tähän. Yes. Ja nyt pitääkö hypätä ikkunasta ulos, muistaakseni. You have served me well. Now, dispose of yourself. Just walk through the window. Joo, joo. Stop. You've been a good boy. Super hot. Semmonen peli. Superhotgame.com ja sieltä löytyy tämmönen pläjäyttely. Ei sen muuta kuin ensi kertaa. Missä mun hiiri on?